Joten 3 miljoonaa on siellä meikille jää miljoona. Ja miljoona sulle ja miljoona mulle. Miljoona dollaria? Yksikin monologi vielä, niin äijältä olisi karannut joka sorkka. Jack Gable, niin kuin Clark Gable hillityllä leukakuopalla. En minä erityisemmin edes halua lähteä. Mitä? Hoida puutarhaa! Kastele tähkää! Mutta! Näin rahasta! Missä? Muutin kai samassa junassa, mutta minä tiedän mitään. Minulla on täällä jossain 2 pientä sukulaistyttöä, missä ne on missä? Mennä naimisiin? Mitä sinä sitten odotat? Tähdenlentoako? Ei, en minä voi. Totta kai voit. Vitsit, siinä on sitten mukava tyttö.